No hyvää huomenta taas. Nyt on semmonen tilanne, että pitäisi lähteä hakkeen perälevyverkut zooniin, kun mulla ei joku tuo takakauha siihen ja se on tosi keheno lumeauraushommiin, niin katsotaan, jos se alkaisi luonnistua tuo homma sillä perälevyllä. Tuli tommonen päävirtakytkinkin asennettua tuohon, niin jospa se ei purkaisi akkua, kun se seisoo vähän pitemmän aikaa. Katsotaan, saanko tämä vehe kääntiin. Hyvinhän se lähti pappaverkkukin käyntiin. Ei mitään ongelmaa. Joo, mä tähän tosiaan vähän valojakin asentelin. Laittoin tosiaan parkit ja vilikut tuohon lokasuojiin eteen ja taaksepäin. Ja sitten tuonne katollekin laittoin pari työvalot taaksepäin. Pitäisi laittaa vielä pari työvaloa eteen ja yksi tuohon lokasuojan päällekin sitten näyttää tuohon nostolaitteelle. Että on siinä vielä pikku värkkäämistä, mutta tästäpä se pikkuhiljaa etenee. Laturin kanssakin on ongelmia. Mä en tiedä, edelleenkin pallaa lattauksen valo. Se kun lyö käyntiin, niin se voi olla, että se käy tunnin kaksikin ja sen jälkeen alkaa vasta lattaa normaalisti tuo laturi. Tai sitten joskus se on silleen, että kun sen lyö käymään, niin minuutin päästä niin laturi lyö jo täydellä teholla virtaa akkuun. Että en tiedä mistä se johtuu. Pitäis vähän tutkia tässä kun kerkiää. Tää olisi semmonen 20 kilometriä suuntaansa matkaa sinne, mistä mä käyn sen perälevyn hakkeen. Niin toivotaan, että tämä kampe vie sinne ja mielellään tuo poiskin vielä. Pääsis lykkiin nuo lumet pois tuosta pihasta. Raskas laji tuo verkulla ajaminen, kun penkki keinuu tällä lailla. Niin tuo yhdistettynä siihen, että Ranttilan tiessä on jo niin hirviät raiteet, että tuo traktori ei meinaa sopia niihin, niin kauhiaa kiemurtelua ollut. Alkaa keskivartalolihakset käymään jo vähän kipiäksi. Se tietenkin kun tuo yhden pultin jaksaisi tuolta kiristää, niin vois parantaa tuota ajoergonomiaa ihmeesti.
Joo, semmonen perälevy täältä nyt tarttuu matkaa. Sehän on ihan fiksun näköinen tämän kokoisen traktori. Siinä pystyy kääntää tätä levyä käsipelillä ympäri ja miten haluaa. Ja tämmönen hyvin teknikin näköinen lukituspulttikin. Sen saa kumminkin puolin lukittua tuosta. Pitää varmaan ihan oikeet tapit käydä hakkeen tuohon. Pikkusen oli semmonen väliä oloinen, kun tämmösellä mutkasella pultilla lukitaan tuo, niin pientä entrausta vaatii. No, mene nyt takaisin. Noin. Hyvä. Kyllä siinä ruvetaan vetään köyhyyttä turpaan, kun aletaan auraurakkaa ottaa ja tällä vehkeellä lunta lykkimään. Tää voi olla, että parempi kuin auraa vaan omaa pihaa kiltisti. Eikä se auta, kun lähtö takaisin päin tämän yhdistelmän kanssa. Joo, mä siinä eilen jo vähän kokeilin sitä perälevyä. Sinne oli vähän jäätynyt maata tuohon levyyn kiinni. Ja mä toivoin, että se olisi lähtenyt irti siinä, kun mä nykin vähän lunta, mutta tiukastihan tuo näyttää tuossa pysyvän, niin pitää laittaa tämä vehen lämpenee ja mä sitten rautakangella koitan irrotella sitä jäätynyttä maata tuosta ja jatketaan sitten testailua.
Nyt se ei yritäkään kääntiä enää. En tiedä mikä siihen tuli. Pitääkö vaan hakea yleismittari ja katsoa, että onko siinä virtaa akussa. Ja jos jännitettä löytyy, niin lyödään tartin päästä käyntiin. Eiköhän se sieltä yritä. No niin, katsotaanpa mitä se tuo yleismittari näyttää. Tuolta 20 volttia ja sinne lussa ja maa tuolta 12,65. No kyllä, siinä pitäisi sen verran olla virtaa, että se tuolla käyntiin lähtee. No, ei muuta kuin listalenkki kouraan ja tartin päästä käymään. Katsotaanpa miten meidän käy. Tämä ei ollutkaan listalenkki, mutta eiköhän se tämä vetovarrentappikin kelepaa tähän hommaan. Oho, sehän alkoi tarttipyörin tyhjä. Kyllä mä luulen, että sillä nyt lähtee paljon paremmin lumi liikkeelle, kun on terää puhtaana. Olihan tuohon aika paksusti jäätynyt sitä maata. On sillä joskus jotakin hommiakin tehty, kun se on tosta keskeltä melko mutkalla. Siinä on 3-vitoinen verkku aikanaan tehnyt kovasti töitä tuon levyeksi. Katsotaanpa seuraavaksi sitten lukitustappihommaa tuohon levyyn kääntöön. Mä kokeilen tuolta noita vetovarrentappeja ja muuta mitä sattuisi löytyy, että olisiko siellä sopivan kokoisia. Katsotaanpa paljonko tämä pultti on halkas. Tämä on niinku 2-vitonen. Joo. Mutta siinä periaatteessa katsotaanpa saadaanko se mitattua täältä tämä alareikä. No se on 28 on tämä alempi reikä täällä. Tuo ylempi on vähän isompi. Kokeillaan noita työntovarrentappeja tai vetovarrentappeja, josko niistä joku sopisi tuo. No niin, katsotaanpa. Paljonko tämä oli halkas? Tämä on 28. Menneekö se tuolla? Vähän ahtillaan. Menneekö se alakautta tuolla? Ei. Eli 27 on niinku paksuin mitä tässä voi olla. No tämäkin on niinku 28. No mutta no tämä mahtuu. Joo. No tämmösenhän siihen vois laittaa. Tuohon vaan iso rikka väliin. Ja sitten sokalla lukitteet on alas. Torvi jäi väliin. Tässä ei aivan satu nyt leijakko alle. Harmillisesti. Joo.
se on vähän... Voi kakka. No, pitää ostaa tämmönen 2.7 tappi ja sitten vähän pienempi. Sen saa kyllä tuonne menneen tosiaan, kun oikein hieroo sen kohdalle. Joo, käydään kattoo, että josko sieltä löytyisi oikean kokoista tappia tuolta rautakaupasta, niin pääsee sitten lykkiin viimeiset lumeet tuolta kotipihasta. Tosiaan eilen kerkesi jo kolapartio suurimman osan lumitoista tehdä ennen kuin mä pääsin kotiin tuon yhdistelmän kanssa. Jäi sinne nyt vähän jotain raavittavaa vielä, että pääsee vähän koeponnistelemaan. Jaha, onkohan tällä kettä? Ei oo kuin yksi auto. No on se hyvä, että minä tulin kannattaa paikasta rautakauppaa. Se tahtoo olla aina vähän tämmöistä tämä rautakaupassa käynti, että sieltä ei löydy justiin sitä mitä lähit hakkee, vaan tommosia vaihtoehtoisia tuotteita ja sitten vielä kaikkia muuta ylimääräistä. Jos joku, niin kyllä se tuo rautakauppa ainakin pärjää tämmöisellä shoppailulla. No ei tämä nyt oo oikein hyvä näilläkään. Se on tuo M24 pultti, liian ohkanen tuohon ja sitten minä otin vielä kaiken lisäksi liian lyhyet. Ne ei tuu ollenkaan läpi täältä. Pitää ottaa tuota traktorin laatikosta se yksinäinen vetovarren tappi, mikä sopii tuohon aika justiin ja laittaa se paikalleen ja ruveta sitten testaan tätä systeemiä. Kokeillaan miten tällä saa työnnettyä. Laitetaan tuo. Joo. Tää ei oo kyllä nyt hyvä. Se hojaa tuon lumeen tuonne kalualle.
Joo, auran testaushommakki saatiin nyt päätökseen ja ihan toimivaksi todettu nyt, että tämän tappihomman kanssa tässä nyt pitää vielä fundeerata, että mitä sitä oikein keksii, että tässä on nyt paksumpi tappi, kun se on taaksepäin ja sit siihen saa ohuemmankin mahtuun tuonne, joka on paljon timmimmin paikolla ja sitten kun kääntää tämä levy ympäri, että ne ei ole oikein nuo reijät kohdallaan. Sitä pitää vielä, se vaatii vähän fiksailua tuo. Kyllähän tuolla yllättävän puhtaaksi saa tuo maa rapattua, että ihan riittävä. Se olisi tuo Sukkela-solidikin tuossa oottelemassa jonkunlaisia toimenpiteitä. Mä sitä vähän mietin, että alkaisin sen nostaa tosta kärryltä pois ja sovittaisin sen tuohon raktorin perään ja vaihan kauhan tuonne kouran tilalle sitten. Maahan tuo nyt alkaa jo jäätyyn pikkuhiljaa, että ei sillä nyt enää oikein tonkimaan päästä, mutta onpahan nyt laitettu valmiiksi ensi kesää varten sitten, että mullahan on se nokkamettäkuormaankin siellä, niin mä vähän ajattelin, että mä sen laitan tuohon kärryn päälle ja sitten pitää tuosta rälläkö ja purkaa nuo kaikki vanhat pankot irti tuosta kärryrungolta ja tekaista uudet putkipankot siihen ja vähän vahvistaa se punnoo aika rajusti tuo kärryrunko, kun kääntää tuon nosturin tuonne sivulle, niin sekin vaatii vähän toimenpiteitä. Mutta ei kai siinä tämmönen video tällä kertaa ja katsotaan mitä sitten ensi kerralla keksitään. Joko mä alan värkkäileen Sukkela-solidia tuossa, niin saapa nähdä. Ei kai siinä, mutta kun seuraavaan kertaan. Moro moro.